huomata. Niin kuin tuolla elävänä. Ei! Ei ole aikoihin nähty mitäs kuuluu. But America will always stand firm. A retreat from the United States from Vietnam would be a communist victory, a victory of massive proportions, and would lead to World War III. Well, I'm not a crook. Never in the field of human conflict was so much owed by so many to so few. And to the might of the United States military. Hence I gather that God is light. Victory at all costs. Uskotko varkaiden ja valehtelijoiden päätyvän paratiisiin? Ihminen luo omaa helvettinsä. Sulla on tasan 2 vaihtoehtoa. Joko sä kerrot, mitä mä haluan tietää, tai tiedätkö, kuinka moni olisi valmis tappaa saadakseen tämmöisen kodin? Sä et voi sitä ymmärtää, kun sulla on aina sitä ollut. Miten sä voisit? Sä et voi sitä ymmärtää, kun sulla ei sitä koskaan ollut. Toiset tekee nälkää, eikä ne ole koskaan mitään. Toisia käytetään lapsena hyväksi. Jos sä ahdistut, vaikka sulla on kaikkea. Miksi? Mä haluan vaan tietää miksi.